Onko se mun morsian valmis juhlimaan? Ai et sä muista, että mä oon sun vaimo jo jonkin aikaa. Ihanaa, että olette kaikki täällä. Ihan mukavaa, että tänne tulee muitakin kuin bingoa pelaavia eläkeläisiä tai huonosti käyttäytyviä teinejä. Ympäri päissä jo tässä vaiheessa iltaa. Aika ihanaa. Ne onkin. Sä oot, Peppi, parasta, mitä mulle on koskaan tapahtunut. Tää on Pepin ilta. Missä Soona on? Mira, tuu takaisin nyt! En mä aio istua ja odottaa, että kuka teilataan seuraavaksi. Peppi, nyt vaan tehdään niin ne käskee.